todettu. Aha, katso, ei toimikaan valo. Joo. Voisi olla kyllä niin kuin enemmänkin tietoa netissä. Joo, ei yleisölajia ei saada näin kyllä. Että. Ei. Me ei yleisöjä halutakaan. Sponsoreita ei kyllä häiritä pois, ennen ne on tervetulleita aina. Markus alkaa varmaan ensi talvena pitämään web-sivuja. Joo, mä oon sellainen Ah!
kyllä. Nyrkki kovilla, joo.
kuulisi, että se sammuu ja yritin kääntää kaasua.
Suomen matsi, niin tuli tässä yksi jotain kieltä. Onko semmoista mielipiisää? En mä sitä tiedä.